Täytyy myöntää, että mä olin jo vuosia miettinyt, että varsi-imuri voisi olla tosi kätevä, kun kotonahan usein sattuu ja tapahtuu kaikkea sellaista, että imuri olisi tarpeen, mutta sitä isoa imuria ei jaksa nostaa esille. Niinpä meille löytyi sitten hulvaton hetty. Se on niin söpö ja mä valitsin sen tietysti vaaleanpunaisena. Mä innostun siitä Habitaare-messuilla, kun niitä oli siellä näytillä ja pääsin juttelemaan siellä imureista ja testaamaan niitä paikan päällä. Arjessa on kuitenkin aika paljon hetkiä, jolloin niitä leivänmuruja, kahvinporoja, koiranruokanappuloita ja polttopuista kertynyttä roskaa, kenkien mukana kulkeutunutta hiekkaa, kaatuneita muroja, keksimuroja, vaikka mitä löytyy paikoista, joista ei pitäisi. Tämä hetty siivoaa hymykasvoilla ja väsymättä. Siivousten välillä se saa levätä seinään kiinnitettävässä telineessä ja siinä se latautuu sitten taas seuraavia seikkailuja varten. Siivossuulakkeita on useita eri tarkoituksiin, joten pääset imuroimaan myös ahtaat paikat, esimerkiksi auton, penkkien välit, sohvatyynyjen välit. Sitten löytyy suulake herkille pinnoille ja sitten tietysti matoille ja lattioille. Vaihdettava Numatok Pods pölypussi on litran vetoinen. Se on ilmastoystävällinen pölypussi ja se on valmistettu kierrätysmateriaaleista. Akku on myös helppo irrottaa ja laittaa takaisin. Pakkaukseen kuuluu varsi-imurin lisäksi akku, piensuulakesarja, telakka, laturi, lisäkahva ja 6 pölypussia. Ja niitähän on tietysti saatavilla myös lisävarusteena. Ja meidän perheestä imurointi on ollut aina miehen harteilla, mutta tämän hettyn myötä itsekin mä tartun imurin varteen nyt helpommin. Ja mikäli sä kuitenkin kaipaat myös isompaa perässä vedettävää söpöläistä, niin näitä imureitahan löytyy sitten hymyilevinä versioina isompina ja eri sävyissä. Tiesit sä muuten, että ammattilaiset myös luottaa hettyyn ja henryyn, eli vaikka ne on söpöjä, niin ne on ihan oikeasti myös laadukkaita.